Tervetuloa takas kanavalle. Mä oon tänään Nauvossa retkeilemässä. Mulla on mun Packraft mukana. Tarkoitus olisi meloa johonkin saareen. Pystyttäis sinne teltta. Mä olin eilen mun tyttöystävän kanssa Korppoo-saarella. Oltiin siellä yksi yö teltassa. Hän lähti äsken takas kotiin ja mä jään vielä sooloreissulle tänne. Kello on nyt 2:30 iltapäivällä. Mulla on tässä hyviä aikaa löytää joku hyvä paikka. Ei ole sen tarkempaa suunnitelmaa vielä, että mihin meloa. Tää oikeastaan koko tää Nauvon vesialue mulle ihan uutta. Mä oon tällä kertaa saaren eteläpuolella, koska pohjoisessa tuulee. Ja kuten ehkä viime videossa voi nähdä, niin se ei oikein onnistunut se melominen silloin. Niin ajattelin, että mä koitan nyt tätä eteläpuolta, että josko täällä olisi sitten enemmän tuulensuojaa. Vieläkin kova tuuli ollut, semmonen 8 metriä sekunnissa ja puuskis 12. Tänään on elokuun 20. päivä. Täällä on huomattavasti hiljaisempaa nyt kuin heinäkuussa. Kesä alkaa olla lopuillaan. Ihmiset on palannut takas töihin, takas kouluihin. Lämpötila on se 15 astetta nyt päivisin ja illalla se laskee jokin 10 asteeseen. Kova pohjoistuuli, niin sen takia on vähän normaalia viileämpää. Mulla on uusi Packrafti MRS Nomad S1D XL. Halusin ostaa kansipeitteellisen Packraftin, niin pääsee vähän myöhäisemmin syksylläkin meloon. Ja tää on myöskin vähän pidempi ja sitä kautta vähän nopeampi ja mukavampi meloa. Mut on myös aika paljon painavampi. Tätä ei kyllä kovin pitkiä matkoja mielellään rinkaskanna. Sitä painaa vajaa 5 kiloa. Ja sit mulla jäi tästä melasta yksi osa on hukkunut johonkin. Mä en löytänyt sitä kotoa. Niin mä jouduin tekemään muoviputkesta tämmösen viritelmä. Kunnes mä saan sit tilattua uuden osan tähän. Tää on kyllä niin siistiä, kun pääsee paikkoihin, missä ei ole koskaan aikaisemmin ollut. Tuolla kaukaa näkyy Pikkunauvon ja Isonauvon välinen silta. Tosta kun menis suoraan, niin sitten pääsis tonne Nauvon pohjoispuolelle, missä mä olin siinä mun viime videolla. Mut nyt en tosiaan uskalla tässä tuulessa mennä sinne enää. Ja haluan muutenkin tutkia tätä eteläpuolen saaristoa. Nyt kun tuli vähän tähän aukeammalle merikaistaleelle, niin alkoi tuuli vähän yltymään. Tossakin on ihan siistejä kallioita. Et vois kyllä ihan hyvin pystyttää teltan tohon, mut kyllä mä haluan silti löytää jonkun pienen autiosaaren. Ja tässä on ihan hyviä aikaakin vielä, et ei ois mitään järkeä edes pysähtyä tähän aikaan. Ainakin 1-2 tuntia vielä voi meillä olla hyvin mieli. En yhtään tiedä kuinka monta kilometriä tästä tulee. Nyt alkaa kyllä taas tuulemaan tuttua.
Näyttää aika syksyiseltä, vai mitä? Tää mun asusta. No, nyt on ainakin tuulelta suojassa. Yksi vene on näkynyt reilu tunnin aikana. Saa olla kyllä ihan rauhassa. Ostin tämmösiä myslipatukoita testiin. Kuubi. Hiljasta on. Edelleen vain yksi vene näkynyt ja varmaan pari tuntia mennyt. Ihan kuin olisi jossain erämaassa. Toki täällä on kyllä mökkejä, mutta ei niissäkään taida ketään olla. Rantauduin nyt hetkeksi tähän tämmöiseen saareen. En aio kyllä tähän jäädä yöksi. Halusin vaan pysähtyä. Tässä näkyy tää MRS Nomad XL Backraft. On kyllä ollut tosi hyvä melottava, että tämmöisessä kovassa tuulessakin niin on tosi vakaa ja kevyt meloa. Mä tulin nyt tähän Kirjaksen saarelle. Siellä pitäisi olla joku kahvila ja ravintola. Joku pieni kauppa. En oo koskaan käynyt, niin ajattelin, että jos kävis tsekkaa sen tässä samalla. Kello on vasta joku 5:30. Se oli semmoinen tunneli. Joo, ja tuolla edessä nyt näkyy se ravintola kautta vierasvenesatama. Aika hiljaiselta näyttää. Pari purjevenettä on laituri. Jaas. Lähdetään kattoo mitä täältä löytyy Kirjaisten saarelta. Semmoset eväät sit tarttu mukaan. Oli kyllä tosi mukava olla ravintola. Et suosittelen, jos täällä Kirjastensaaren lähettyvillä olette. Nyt voisi aloittaa sitten telttapaikan metsästyksen. Mä oon nyt varmaan tullut jo lähemmäs 10 kilometriä, jos en enemmänkin. Kello tulee 6 illalla, niin en viitti jättää sitä liian myöhäiseksi. Mä en voinut vastustaa kiusausta. Oli pakko ottaa yksi olut. Kysyin muuten tuolta
paikan pitäjältä, niin hän sanoi, että tämä menee kiinni nyt syyskuun ensimmäisen viikonlopun jälkeen. Et ei varmasti ole asiakkaat, niin ei voi tai ole järkeä pitää auki. Jotenkin harmi. Kaljaa, piirakkaa ja kahvia. Mitä muuta mies tarvii. Nyt mennään jatkamaan matkaa. Tuossa on edes tommonen pikkusaari. Niin ajattelin katsoa, että jos se olisi sen verran tasainen, että jos siihen saisi teltan, niin menis sit vaan siihen. Ei jaksa nyt oikein metsästää mitään parempaakaan paikkaa. Tai en mä tiedä, onko tosta paljon parempaa. Oma pikku autiosaari. Eli toi saari. Halkaisia varmaan joku 20-30 metriä. En mä tiedä, onko tossa yhtään semmoista tasaista kohtaa, että sais teltan. Voi olla, että on ehkä vähän liian pieni. En tiedä, pitäisikö melkein rantautua, niin näkis paremmin. Mä rantaudun siihen, niin sit se selviää. Ainakin on hyvä paikka rantautua. Tämmönen tasainen kallio tässä. Vene saatu rantaa. Nyt pitää tutkia tää saari. Kumisaappaat muuten hemmetin hyvät täällä. Voi astua ihan huoletta tohon veteen eikä kastu jalaan. Katsotaan miltä tää näyttää. Kyllä tää itse asiassa näyttää siltä, että tähän sais teltan. Tässä ainakin. Mun mielestä näyttäisi, että olisi ihan tasainen paikka. Eli tää. Ja sit on vähän sammaltakin tossa kallion päällä, niin on lisäpehmikettä. Joo. Tässä tulee nyt mun koti täksi illaksi. Ei vitsi, lähteekö toi vene tosta? Oh. En mä tiedä, olisiko se lähtenyt. Voi olla, että ois. Se tässä on huono puoli. Tää on niin pieni saari, että tässä ei oikein ole tuulesuojaa, mutta ehkä tässä nyt pärjää. Tää on niinku tän kokoinen periaatteessa. Ihan sama mistä kattoo, niin näkyy meri. Siinä se nyt olisi home for the night. Vähän vielä liikuttelen ja haen tasaisen paikan ja sitten lopullisen kiinnityksen. Luultavasti täytyy käyttää noita kiviä, ettei saa tappeja tohon kallioiseen maahan. Mut joo.
tämmönen paikka. On kyllä ihan tyytyväinen, vaikka tuulee aika paljon. Eipähän oo ketään muita täällä mun lisäksi. No niin, nyt olisi teltta pystyssä ja kiinnitykset tehty. Eli tossa on kallio alla, niin ei saa tappeja, mutta mä laitoin nuo kivet ja sit narut kans niihin. Niin tää ei kyllä lähde mihinkään. Toi veneen kanssa tohon viereen. Kello on nyt 8. Seuraavaksi ruoanlaittohommia. Sen jälkeen vaan chillaamaan tonne telttaan ja varmaan kuuntele vähän podcastia tai katso tubevideoita. Ja lämpötila on semmonen 15 astetta näytti olevan, mutta koska täällä tuulee niin paljon, niin feels like on vaan 9 astetta. Eli semmonen perus Suomen kesä. Aika viileä on. Mä laitoin itse asiassa hetkeksi aikaa tämän pelastusliivin päälle, koska tää lämmittää, että toimii niinku eristeenä. Joo, mä alan nyt kokkailee. Mä tykkään käyttää ruoanlaitossa tämmöistä soijarouhetta. Käytännössä niinku korvaa jauhelihaa. Tää on kuivattu, niitä myöskin säilyy tosi hyvin. Ja tässä on tosi paljon proteiinia kanssa. Ja on myös halpaa. Mä teen nyt tämmöstä makaronisoijarouhe, kaurakerma, sipuli, aurinkokuivattu tomaatti sötköä. Mä en muista mikä tän varsinainen nimi on, mutta tämmöstä teen. Lopuksi lisätään nämä makaronit ja keitetään ne tavallaan tuossa kaurakermakastikkeessa. Niin sit se maku imeytyy niihin. Ollaan tätä tyttöystävän kanssa koitettu ja silloin tuli kyllä tosi hyvää. Katsotaan tuleeko nyt kun mä teen tätä yksin. Kohta valmis. Mä toin myös pari kaljaa. Toinen Brooklyn Bel Air Sour ja sitten toinen on Keisari Birra Chiara Italiana. Joo, tätä mä oon juonut ennenkin, tää on tosi hyvä, mä tykkään näistä soureista. Ja Keisarin kaljoja mä oon kans juonut ennen, mä tykkään niistä kans. Mutta tätä Birra Chiaraa mä en oo koittanut. Niin tää on uusi, voitais nyt maistaa sitä. Kippis. Tässä samalla kun odotan, että pasta on valmis, niin katsoin maastokartasta, että semmonen 11,5 kilometriä tuli tänään melottua. Ja aikaa meni, en kattonut tarkkaan, siinä oli kaikki niitä pysähdyksiä ja kävi yhdessä saaressakin ja varmaan joku 3 tuntia. Aika helposti meni, toki oli myötätuuli koko matka, mutta selkeästi toi uusi Backraft, toi MRS Nomad on kyllä hyvä melo ja kevyt ja nopea. Et oon tosi tyytyväinen siihen. Huome olisi tästä ehkä joku 9 kilometriä tuohon nauhan lautalle tai en tiedä, ainakin sen meloon, mutta jos on myötätuuli ja hyvä keli ja jaksaa, niin voihan sitä enemmänkin meloa. Ehkä tolla menisi 20 kilometriäkin aika nätisti. Katsotaan. Mut jaha, tää alkaisi varmaan olla.
Voitais nyt maistaa tätä. Ihan tajuttoman hyvä. Ai vitsi. Mä tulin tänne mun telttaan nyt syömään ja ajattelin katsoa vähän tupea tai kuunnella podcasteja ja palataan sitten ennen kuin menen nukkuu tai viimeistään huomenna aamulla. No okei, kyllä tekin saatte tulla tänne. Mulla on tämmönen päheä, vähän punertava valo täällä. Ja siinä on mun ruoka. Siitä sitten tupevideoita. Multa tulee pelkästään retkeilykontenttia täällä nykyään ehdotuksia. Kello on nyt joku 10 tai puoli 11. 11 en ole ihan varma. Aika pimeätä alkaa olla jo. Päivät lyhenee. Talvi tulee. Vähän on tyyntynyt, mutta kyllä tässä aikamoinen tuuli käy vieläkin. Mut onneksi tonne telttaa sisälle ei kyllä tuule, että siellä on ihan mukavan lämmin. Nyt on herätty. Kello tulee 8 aamulla. Yö meni tosi hyvin, oli lämmin. Katoin, että lämpötila oli 12 astetta. Ja tänään on luvattu 14 astetta nyt päivällä. Vähän sataa vettä. Tuulta on semmonen 5 metriä sekunnissa ja puuskissa 9. Mutta pitäisi olla länsituuli eli aika lailla myötätuuli. Katsotaan miltä tää ulkona nyt näyttää. Vähän vesipisaroita kuulin, kun tuli telttaa, mutta ei mitenkään paljon. Okei. Aika tämmönen koleen näköinen keli. Kamat olisi nyt muuten pakattu paitsi teltta. Kello on nyt. Tulee pian 10 aamulla. Se olisi siinä. Mä vielä laitan noi kivet vähän takaisin paikoilleen ja sit vaan vene vesille. Tossa mä olin eilen. Leave no trace, as always. Oli kyllä hyvä paikka. Medusa. Täällä on itse asiassa nyt kun mä katsoin tarkemmin, niin täällä on tosi monta näitä medusaa.